Kirkollisverovaroilla mahdollistetaan seurakuntien perustoiminnat sekä myös turvataan suomalaista hyvinvointiyhteiskuntaa. Vuonna 2024 kaikkein eniten kirkollisverovaroja käytettiin lapsi- ja nuorisotyöhön yli 330 miljoonaa euroa. Siihen sisältyy varhaiskasvatusta, rippikoulutyötä, nuorisotyötä ja koululaisten aamu- ja iltapäivätoimintaa. Kirkon diakoniatyöhön käytettiin viime vuonna 124 miljoonaa euroa. Keskusteluapua, ruoka-apua, talousneuvoja, rahallista tukea hätätilanteessa. Viime vuonna kirkko jakoi yli 177 000 ruokakassia. Rahallisia avustuksia jaettiin 9 miljoonaa euroa. Seurakuntojen toimitilojen nettokustannukset olivat 311,2 miljoonaa euroa. Kirkon seinien sisällä tarjotaan seurakuntalaisille monipuolista toimintaa. Vuonna 2024 kirkon toimesta järjestettiin yli 4000 ryhmää aiheilla elämänhallinta, kriisi, surut, diakonia, avustus ja yhteisvastuu. Yhteensä 1,7 miljoonaa kohdattua henkilöä. Kirkollisverovaroin mahdollistetaan perheneuvonta, sairaalasielunhoito, turvapaikanhakijoiden tuki, kulttuuriperinnön vaaliminen, musiikkitilaisuudet, lähetystyö, kriisiapu ja paljon muuta.